Morjesta, morjesta. Lähdetään laittaa tuo traktori lämpenee ja akku latautuu. Viime videolla olikin vähän ongelmia, kun ei meinannut sitten niinku lähteä käyntiin. Vaikka oli plussalla keli. Vittu kun nämäkin on aina sekaisin kaikkineen. Ei osaa pitää silloin noita johtoja, että ne on siististi aina. Siististi aina, tiedätkö, silleen, että ne ei ois sotkus. Älylaturi kiinni tänne kanssa. Niin, tää se sanoo. Ei tää kovin paljon. Pistetään tuo lumihiutalenkkuva, niin sen pitäisi latautua nopeammin. 12.9 näyttää oleva. No, sen näkee nyt sitten muutamien tuntien päästä, että miten käy. Minä lähden jatkaa sisälle vähäksi aikaa. Käydään kattoon tuo laturi, että kuinka paljon me ollaan saatu latattua tota akkua. Se on ollut joku tunnin nyt päällä ja tai laturi soi ja katsotaanpa. Ei malttais odottaa sitä 3 tuntia millään. 14.9 volttia. Kyllä se niinku näyttäis siltä, että se olisi niinku jo täynnä. Joo. Eikä siinä. Ei oo vaan moottori vielä niin lämmin. Annetaan se olla vielä. No niin, nyt ollaan otettu se pikkusen vajaa 3 tuntia. Että tää traktori nyt vihdoin ja viimein saatais käyntiin. Niin. Tässä vaan rupesin ihmettelemään, kun tulin tähän näin, että täällä laturissa niin lukee nyt 12.9 volttia. Kun silloin aikaisemmin käytiin tarkistamassa, niin 14 jotain. Mitähän se oli? Mitä tuo tarkoittaa? En mä tiedä, miten nuo niin toimii oikeasti. Kokeillaanpas mitä tää nyt sanoo sitten. Ehkutetaan nyt kuitenkin vähän. Näin vaan. Mitäs tuo nyt tarkoittaa, kun tuolla on kilpikonna ja jänis yhtä aikaa päällä, että niin, nyt on jäni eikä kilpikonna. No niin, nyt on parempi. Minkähän takia ne oli samaan aikaan päällä? Mutta ne herähti kuitenkin käyntiin. Puhallusta vähän päälle ja pyytää vähän ikkunaa ja ei siinä mitään, lähdetään kokeilemaan. No niin, nyt saatiin onneksi traktorikin käyntiin ja kedijut on tuossa. Mä tiedän, tonne sivullehan tuo voi tosta mennä, mutta katsotaan mihin päin se lähtee sitten. Joo, ajellaan vähän aikaa, niin ai. Antaa ykköselle tuo puhallin, niin häiritte niin hirveästi.
Jos tuohon takalasiin laittaa joku pehmuste siihen, kun se vähän tuntuu olevan löysällä, niin no nyt kun me saatiin se vähän hiljenee. Käydään tuossa, kun meillä on tuo yksi parkkipaikka tuossa vieressä. Käydään siellä. Käydään siellä. Hyvinhän täällä tuntuu liikkua, vaikka on käsijarrukin päällä. Aha, miltäs nää ketjut näyttää? Vähän niinku ne ois... paremmin siinä nyt paikallaan, mutta... En kyllä oikeastaan osaa sanoa sen kummemmin, että tää on paljon keskemmällä nää toiset ketjut. Mitä nää? Tää on vähän niinku valunut tänne toiseen reunaan, tänne sisäreunaan. Johtuukohan se siitä, että onko nää sitten vähän vielä liian löysällä? En tiedä. Joo. Tuolla on kyllä noin paljon vielä tilaa, että näkeekö se? Ketju ja renkaan välissä on tilaa, että kyllä se niinku pitäisi vielä aika paljon nousta tää. Niin pystyis varmaan venyttää kiinni. No ajetaan haetaan kotia ja katsotaan siellä vähän lisää. Mulla ei ollut viime talvena ollenkaan noita ketjuja, ne oli vähän haasteita aina välillä aurailla, kun tässäkään ei oo lukkoperää, niin täytyy aina toisella jalalla venkslata tuo takaveto, että ne pyörittää kummakin nuo renkaat, niin pitää aina tuolta lattiasta painaa nappi pohjaa, että se lähti niinku takarenkaat pyörii yhtä aikaa. No kaipas ne ehkä vähän vielä kiristystä. Jos remmeillä kiristäis ketjua vähän sen, niin saisikohan sitä pikkusen vielä tiukemmalle. Oi pojat. Oi vaan. Jäi tuo lana ylös, mutta laitetaanpi se alas. Tosta noin. Nonni. Jäikö se? No sehän jäi ihan hyvin tähän tää rengas, niin
Jos sitä koittais vähän remmillä kiristää, vetää yhteen ledijuotosta. Niin. Elikkä me otetaanko täältä asti kiinni niin. Elikkä täältä ja täältä. Niin vetään remmeillä kiinni se. Kokeillaan vähän. Tää toinen puoli on ainakin löysty. Täällä on näin paljon varaa. Tää on hirveästi varaa Kokeillaan tehdä jotakin. Aukastaan näitä lukkoja vähän. Ei vielä. Aina yksi pykälä kerrallaan. Kiristetään. No niin. Taas löysälle tämä remmi nyt. Mitäs täällä tapahtuu? Vielä tätä toista puolta vetää samalla lailla. Meni joku klimppi, räkäklimppi tonne kurkkuun. Niin. Nyt kun toinen puoli on kiristetty, niin traktoria täytyy ajaa vähän eteenpäin, että se löysyttäisi tätä ketjua täältä. Kokeillaan ottaa vähän eteenpäin. No, otetaan tää remmi pois. Tarvitsi sitä hajottaa. Mikä tonne kurkkuun nyt menikö? Köhisyttää. Ja ne tietysti vähän löystyy. Vähän ajaa eteenpäin, niin se kyllä löystyy siitä. Nyt kun sitä on kiristetty, niin tää on jäänyt liian alas tää ketju tästä. Pitäisikö se nyt saada sitten vähän ylemmäs? Ei se nyt passaa liiankaan kirjalle laittaa näitä. No joo. Ei tässä kummempaa Mä jatkan tässä vielä vähän aikaa kun näkee niin näiden ketjujen kanssa. Eipä tässä nyt oikeastaan muuta kuin vähän hienosäätyä vaan, mutta ei siinä mitään. Tilaa kanava ja pysy seurassa mukana ja silleesti. Joo. Taas että saatiin tällainen traktorikäynti. Ei muuta. Se on moro.